Tästä tämä seikkailu sitten jatkuu kohti pohjoista. Ja tervetuloa jälleen kerran bussin pariin. Tällä kertaa ei olla Tunkkasessa hallissa. Me ollaan kaikista maailman paikoista Jämsän sellillä pitämässä taukoa. Ja kun mä sanon me, niin se nyt tässä kohtaa tarkoittaa minua ja bussia. Mä oon matkalla Jyväskylään, siellä asennetaan ilmalämpöpumppu vielä tälle iltaa. Ja pysähdyin tähän syömään ja tankkaamaan. Ja tässä samalla kun tässä ollaan, niin käydään katsomassa tuolla sisällä. Tässä on aikamoinen rakentelurupeama takana. Paitsi että katsotaan miten tää on edistynyt, niin samaan aikaan nähdään vähän, että mikä täällä on valoisuusaste tälleen päivän valossa. Ja sitten tulee ehkä vähän testattua myöskin tämän kameran hämäräominaisuuksia, vaikkei täällä kovin hämärää kyllä nyt oo. Matkatavarat on tossa kyydissä. Aika paljon on pahvien peitossa tavaraa täällä, että nuo lattiat on suojattu ihan tarkoituksella, koska täällä on aika paljon vielä rakentamista jäljellä. Etene on suhteellisen ennallaan. Mä oon menossa veljenpojan rippijuhliin, niin siellä on sitten juhlavaatteetkin mukana. Tähän sohva-alustalle mä oon nyt tehnyt sitten lattian kanssa. Tuonne jäi tommonen pikkunen siivu peittämättä, mutta sillä ei ole mitään väliä, kun se jää sinne sohvalle piiloon. Ja tarkkasilmäisimmät ehkä huomasikin, että tässä on tapetti tässä seinässä. Eli tää on valokuvatapettina tilattu ihan sellaisenaan. Mä oon paitsi tän seinän, niin sitten kaikki tähän seinään liittyvät tämmöiset ulokkeet ja korokkeet, niin mä oon nääkin laittanut kaikki sitten sillä samalla tapetilla. Tuohon kun laittaa listat nurkkiin, niin siitä tulee tosi hyvä. Sitten täällä toisella puolella, mennään täältä päästä katsomaan. Tässä on keittiö. Eli keittiökalusteet tuli tossa viime viikolla. Siinä meni pari päivää tehdä nämä kaikki. Tiskikoneen nostin jo paikalleen, koska sitä tarvittiin tämän karsinan mitoittamiseen. Ja sitten kun se täällä valmiiksi kerta oli, niin se on nyt tossa oottamassa, että se saa vielä etulevyyn. Ja sit sitä ei ole asennettu ihan lopullisesti paikalle, että se nousee tosta vähän vielä ylöspäin ja ruuvataan kiinni. Täällä on sitten nämä kaapistot, niin sinne menee laatikkoon niihin, jotka on ehjiä. Ja sitten näistä muista tulee kaappeja. Näitä piti vähän sahailla, että nämä mahtu tänne, mutta nyt sinne hukkuu aika kivasti sitten kaikki tuo ylimääräinen muotoilu. Otin ihan kokeilun vuoksi vedenkeittimen kyytiin, että miten se pärjää, kun autolla ajetaan. Näyttäisi olevan hyvin pitkälle siinä, mihin sen laitoin Tampereelta lähtiessä. Sitten täällä taaempana on suihku asennettu tähän kylppäriin. Ja sitten tuo ovenkarmi odottaa tossa, että se laitetaan paikalleen. Se on sen verran iso kokoinen, että en lähtenyt roudaamaan sitä ulos, kun tyhjensin auton matkaa varten. Mutta tuossapa se näyttää aika hyvin pysyvän. Toisesta suunnasta sitten tuo ovenkarmi estää sen, että mä en voi suihkutankoa laittaa paikalleen, koska sitten tuo ei mahtuisi enää tuossa olemaan. Ja laitoinkin tonne feediin pienen teaserin. Eli tää on saanut sitten tää vessa niin seinän tänne. Eli tää on tämmönen merietana. Mä oon itse ottanut tämän kuvan joskus 2010 sukeltaessani Balilla. Tää on jostain 10 metrin syvyydestä suunnilleen. Vaati noin 1 000 000 otosta, että sai yhden hyvän. Ja sitten täällä on lavuaari ja allaskaappi jo paikallaan. Yläkaappi odottaa vielä kaupassa. Tänne piti vähän tehdä omia reijittelyjä, että tänne mahtui nämä putket kaikki, mutta ihan hyvin ne meni.
Alun perin tässä oli vaan tuo vasemmanpuoleinen pieni reikä tuolla takana ja pidän aika optimistisena sitä, että laitetaan 35 millin reikä 32 millin putkelle ja uskotaan, että se osuu täsmälleen siihen, missä kohtaa lattiassakin on viemäri. Nää nyt tuli aika äkkiä ja nuo jalat piti lyhentää. Ne oli 15 senttiä alun perin, niin mä lyhensin ne 5. Muuten tää lavuaari olisi niin korkealla, että siihen ei yllä kukaan. Sitten makkari on aika ennallaan. Täällä nyt on seinässä levyt kaikki. Tuonne on tulossa kaapit noihin ylänurkkiin. Nekin on jo hankittu ja niiden rakentaminen aloitettu, mutta ennen kuin tää on maalattu, niin niitä ei kannata asentaa. Otin maalausvehkeet mukaan siltä varalta, että jossain kohtaa reissua innostuu tekemään semmosia hommia. Sitten jos mennään vielä tänne eteenpäin. En ole ihan varma mitä on tapahtunut, mutta yhtäkkiä kulutus on yli 25 litraa satasella. Tässä on toki jonkun verran kaupunkiajoja ja semmoista alla. Mutta viimeiset melkein 100 kilometriä mä oon ajellut varsin nätisti maantiellä. Et toki massaa on tullut jonkun verran lisää, mutta jotenkin mä en usko, että se ihan selittää kuitenkaan sen, että sitä on tullut 5 litraa lisää sataselle sitä kulutusta. Pitää ajella vähän pidempi matka vielä ja seurata, että muuttuuko se siitä. Ja varmaan ensimmäistä kertaa mun omistuksen aikana tankki on edes puolillaan. Tankkasin 300 eurolla ja ton verran sinne sai lisää. Ja tästä kun Ouluun ajaa, niin tuo alkaa olla taas, jos ei tyhjä, niin ainakin niin tyhjä, että takas ei pääse. Et ei tää ihan halpaa matkustamista oo. Se oli tiedossa, että se maksaa enemmän kuin millään muulla kulkuvälineellä kulkeminen. Tästä seuraavaksi olisi sitten matka kohti Jyväskylää. Siellä tosiaan odottaa se ilmalämpöpumpun asennus. Jes, lähdetäänpä sitten taas matkaan. Nyt kun on laitettu eristettä tonne moottorin päällä ja vähän väliseiniä sun muuta, niin moottoriääni hädin tuskin enää kuuluu tänne eteen. Toki jonkun verran ääntä tulee aina renkaista ja viimasta ja semmosista, mutta se moottoriääni on käytännössä hävinnyt. Tuohon nyt vielä tulee vielä kuitenkin väliin ainakin kokonainen ulko-ovi. Todennäköisesti on varsin hiljasta matkantekoa siinä vaiheessa. Erotuksena normaali henkilöautoon, niin tässä joutuu odottamaan molemmista suunnista. Tulijat sen verran joutuu varastamaan aina tuolta vastaan tulijan kaistalta. Että jos siellä on tulossa vastaan minkään kokoinen auto, niin siinä tulee äkkiä ahasta yrittää pujottaa tää vehe siitä läpi. Jaha, olikohan meillä kirkkaussäädöt missä sattuu? No. Tästä sitten saa aina katsella vähän peileistä, että missä takarenkaat menee. Ne oikaisee ihan järjettömän paljon verrattuna siihen, mihin on tottunut edes peräkärryllä. Pikkuhiljaa tähän alkaa oppia, minkälaisilla ajolinjoilla kannattaa ajella. Kiirettähän tämmöisellä ei voi pitää, tämän kiihtyvyys 0–100 varmaan jotain 25 sekuntia. Jos pääsee edes siinä ajassa. Ei se oikeastaan haittaa. Tää on tehty sitä varten, että tällä kruisaillaan hissuksiin paikasta toiseen. Ja sitten jos yhtään tuntuu siltä, niin missä tahansa kohtaa voi päättää, että nyt ollaan perillä. Ihan vielä ei pysty mennä tonne taakse keittämään kahvit ja ottamaan päiväunet, mutta ei olla kauhean kaukana siitä. Me saatiin itse asiassa sähkömiesten kanssa hommia niin pitkälle, että kaikki aurinkopaneelit on katolla, niin kuin näkyy. Ja sit onnistuttiin niin paljon kytkemään kaikkea mahdollista kiinni toisiinsa, että auton ensimmäistä pistorasioista tulee jo ihan omaa sähköä. Et vaikka ei oltais kiinni minkäänlaisessa piuhassa, niin pystyy
tarvittaessa vaikka valaisemaan paikkoja. Nyt vaan Jyväskylää kohti. Täällä ollaan Vaajakoskella Lämpöpumpputalo Oyn pihassa. Bussi on tuossa. Tää on varmaan lyhin asennusmatka, mitä näillä kavereilla on koskaan ollut. Lähdetään laittamaan tuo ulkoyksikkö ensin tonne moottorin viereen. Sinne missä oli alun perin vessan säiliö. Ja sit sisäyksikkö viedään tonne keittiöön siihen tiskikoneen yläpuolelle. Katsotaan miten homma sujuu. Ja hyvää huomenta täältä Jyväskylästä, tarkemmin ottaen Vaajakoskelta. Täällä on tullut sade, joka pyyhkii alleen kaiken tuo saastan, eli tuosta saa vihdoin aurinkopaneeleistakin pölyt pois. Mitä nyt eilen tuossa mittailin, niin 200 volttia sieltä parhaimmillaan tuli tonne lataussäätimelle. Mutta siitä eteenpäin mulla ei ole dataa, että minkälainen latausvirta niistä syntyi akuille vai syntyykö minkäänlaista, onko ne niin täynnä, että niihin ei kannata enempää pukata. Eilinen meni Lämpöpumpputalolla. Se on tämmönen pikkunen firma tässä Vaajakoskella, jonka kanssa viime vuonna jo sovittiin, että asennellaan ilmalämpöpumppu. Tuonne se meni sitten tonne keittiöön ihan suunnitellusti se sisäyksikkö. Ja sitten ulkoyksikkö laitettiin tänne taakse. Ja nyt itse asiassa Juhani tässä voikin sitten kertoa meille, että miten lämpöpumppu toimii. Niin, toimintaperiaate. Eli kylmäainetta on koneessa ja tuolla koneen sisässä on kompressori, joka ottaa höyrystynyttä ulkoyksikössä kennossa höyrystynyttä kylmäainetta, puristaa sen kovaan paineeseen 32 baariin jopa ylikin. Ja tämä kuuma kovassa paineessa oleva kaasu lähtee kaasuputkea pitkin sitten tuonne sisäyksikön lauhduttimeen. Siellä se rupeaa tiivistymään ja siinä on se homman juju ja pointti on se, että se kaasu ei varsinaisesti siellä kauheasti jäähdy, mutta se tiivistyy ja luovuttaa sinne tiivistyessään se energia. Voitte miettiä esimerkiksi veden keittämistä, että laittaa litran vettä kattilaan ja kattila hella täysille. Kuinka nopeasti se lähtee kiehumaan? Siinä menee joku aika. Mutta kuinka kauan siinä menee, että sä kiehutat sen pois kokonaan? Siinä menee kauan ja se syö energiaa. Eli tämä funktio on siinä, että se kaasu tiivistyy nesteeksi tai sitten se neste tuolla kiehuu takaisin kaasuksi. Siinä kohti faasimuutoksessa energia siirtyy runsain määrin. Putket saisi olla vaikka paljaana tuossa noin, se toimii se kone silti. Ei se lämpötila tipu siinä kuin 2-3 astetta siinä matkalla sisäyksiköstä ulkoyksikköön. Ja kiitos selvityksestä Juhanille. Tässä välissä oli sopivasti aikaa heittää tavarat kyytiin, laittaa pussi käyntiin. Kävi semmonen hassuus, että kun laitoin virrat päälle ja otin lukon pois tuosta etuovesta, niin se ei tuosta napista suostunut lähtemään auki. Mutta siellä oli kuitenkin sen verran painetta, että se ei myöskään lähtenyt auki käsin. Käänsin hätäkatkaisijasta sitten, avasin sen ja käänsin sen sitten sisälle päästöni takas. Nyt kun on painetta tuolla järjestelmässä, niin kaikki toimii taas normaalisti. Tavarat on kyytissä ja mä oon valmis lähtemään seuraavalle etapille, eli Ouluun. Näin pitkää matkaa en ole vielä koskaan ajanut, mutta ajattelin ottaa aikani mennä ihan rauhassa ja kunhan illaksi on kotona, niin
tai perillä, niin se riittää. Käydään vielä tuolla takana katsomassa, kun sinne nyt on se lämpöpumppu asennettu. Eli siinä se on. Ulkoyksikkö on tuolla ihan perällä. Mä kävin siihen laittamassa tämmöisen suojamuovin päälle ihan sen takia, että nyt kun lähden ajamaan, niin mä haluan nähdä, että kuinka paljon siihen tulee ryönää sitten päälle tuolta tiestä, että kuinka paljon tarvii sitten tehdä suojauksia sille jatkoa ajatellen. Tästä tää seikkailu sitten jatkuu kohti pohjoista. Ei muuta kuin hyvää matkaa ja palataan ensi jaksossa.